No niin, hyvä tervesosyleisö. Päivä alkaa olla päätöksessä ja on tämän päivän viimeisen ohjelmavuoron numero. Me tehdään täällä tulevaisuutta ja me ollaan tänään kuultu todella paljon kiinnostavia puheenvuoroja soteen liittyvistä asioista, asiakkaista, palveluista, työstä ja hyvin erilaista keskustelua käyty täällä eri seminaarisaleissa. Tänään me kokoonnutaan tähän viimeiseen esitykseen, tänne suureen saliin kuulemaan yhdessä tulevaisuudesta ja muutoksesta täällä terveyden ja hyvinvoinnin alalla. Ja meidän tämän mielenkiintoisen päivän tulee päättämään Elina Hiltunen, joka on futuristi. Hän on erikoistunut ennakointiin ja heikkoihin signaaleihin. Ja tämän Elinan esityksen aikana te voitte postata sinne viestiseinälle erilaisin tavoin, mitä tässä on käyty läpi, terveyden ja hyvinvoinnin visioita vuodelle 2027. Eli te voitte ikään kuin virittäytyä tämän esityksen aikana tästä 10 vuotta eteenpäin ja pohtia ja heitellä sinne ideoita, mitä te näette, että siellä on. Tervetuloa, Elina. Kiitos. Saadaanko sinne slaidit? Joo, no niin, hei, hyvää iltapäivää teille kaikille. Teillä on ollut tämmöinen, varmaan aika tämmöinen informaation täyteinen päivä, eikö vaan? Ja nyt sitten teidän pitäisi vielä jaksaa tämä mun luento, ja sen jälkeen te pääsette niin sanotusti vapaalle. Mä olen futuristi ja tuun puhumaan teille terveydenhoidon ja hyvinvointipalveluiden tulevaisuudesta. Ja mä mietin sitä, että mistä näkökulmasta mä lähden kertomaan, mutta mä päädyin sitten siihen, että mä otan yhden tämmöisen mun aihealueen, mistä mä oon tosi kiinnostunut, eli teknologian. Mä hieman kerron vielä tuosta mun taustaa, josta näkyy vähän sitten mitä mä oon tehnyt, niin mä oon kirjoittanut teknologiasta tämmöisen kirjan, Teknoelämä 2035, mä kirjoitin mun miehen kanssa. Tuossa on muutamia kirjoja, mitä mä oon kirjoitellut ja mitä oon tehnyt. Kyllä mun täytyy sanoa, että se teknologia kuitenkin on se aika iso driveri siinä, kun ajatellaan tulevaisuutta. Et nyt tuossa edellisissä puheenvuoroissakin kävi selville, että joku ehkä 10 vuotta sitten tai 15 vuotta sitten me jonotettiin niin kuin pankkiin, mutta nyt me hoidetaan kännykällä meidän pankkiasiat ja muut. Eli kyllä niin kuin teknologia on mennyt todella paljon eteenpäin ja muuttanut maailmaa. Mutta tämä niinku ajatus siitä, että mitä se teknologia on, niin se on aika tämmöinen haasteellinen, koska teknologia pitää sisällään hyvin paljon erilaisia aihealueita. Voidaan puhua teknologisista erilaisista vempaimista, niin kuin kännykkä tai tietokone, tai sitten me puhutaan erilaisista prosesseista tai puhutaan erilaisista teknologia-alueista. Ja tässä on nyt tämmöinen piirros vaan siitä, että mitä kaikkea niin kuin teknologiaan liittyen voidaan puhua, niin kuin pelkästään lääketieteestä, että mitä siellä tapahtuu, tai sitten tietotekniikasta ja robotiikasta ja niin edelleen. Mä näen itse sen, että nämä kuitenkin on aika semmoisia, jotka vaikuttaa niin kuin toinen toisiinsa, ja kaikista näistä mä en tietenkään pysty täällä puhumaan, mutta mä oon ottanut muutamia semmoisia tiettyjä teknologia-aihealueita, mitä mä katson, että niistä voisi olla niin kuin sote-alalle tämmöistä isoa merkitystä tulevaisuudessa. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on nähnyt tämän elokuvan, Robottia Frank. Jos te ette ole nähnyt, mä en nähnyt yhtään kättä, toiset mulla ei ole silmälaseja myöskään päässä, että voi olla, että siellä joku vilkuttelee. Mutta tämä on ihan äärimmäisen hyvä elokuva siinä mielessä, että kun mietitään science fiction elokuvia, tämä on siis vähän niin kuin science fiction elokuva, niin yleensä siellä, jos on robotteja, ne robotit about tappaa ihmiskunnan ja se on siinä. Eli roboteilla on yksi tehtävä ja se on niin kuin kill, kill, kill. Mutta tässä on semmoinen visio siitä tulevaisuudesta, että itse asiassa tämä robotti toimii tämän vanhan Alzheimer-potilas Frankin kumppanina ja niin kuin hoitajana. Ja siinä käydään äärimmäisen mielenkiintoista keskustelua siitä, että mitä se terveydenhoidon tulevaisuus voi olla. Se erityisesti, jos te ette muuten jaksa katsoa, niin kelatkaa sinne loppuun ja katsokaa viimeiset 2 minuuttia. Siinä on niin makea video, niin kuin visio siitä, että mitä se terveydenhoidon tulevaisuus voi olla. Et suosittelen. Mutta tästä tämä kuva nyt tosiaan on sen takia, koska siinä on kyttäämisen arvoisia, katsomisen arvoisia teknologioita. Ja niinhän se Frank sinne tuijottaa tuota robottia. Mutta mä alan puhun näistä teknologiasta ja mun täytyy sanoa, että vaikka olen nörtti ja olen insinööri,
niin mä olen myös mutsia, mitäs kaikkea muuta. Mä oon tämmönen niin kuin kirjoittaja, joka yrittää tämmöisen populaari niin kuin artikkeleita kirjoittaa esimerkiksi niin kuin tieteestä ja teknologiasta. Yritän popularisoida, eli mun tarkoitus ei ole heittää täällä hienoja niin kuin lyhenteitä tai tämmöistä mitään detaljeita teknologiasta, vaan yleensä vähän avata sitä mahdollisuuksia, mitä täältä voi tulla. Ja yksi on tämä synteettinen biologia.